Morjesta vaan kaikille sinne YouTuben puolelle. Se on Kuunik Suomi täällä ja nyt on toukokuun viimeinen päivä, tiistai, ja kesä alkaa huomenna. Nyt on mun kesäloman toinen päivä ja Pokemon Go:ta on tullut pelattua tänäänkin jo useamman tunnin ajan. Siellä on ihan hyviä eventtiä menossa. Pitäis hakea tuota tyttöystävä kohta tuota töistä. Sitten me mennään hakemaan muksua. Mennään tuonne puistoon tänään. Ja siellä voitiin taas pelata kokoa lisää sitten. Mä en tiedä kuuluuko mun äänestä yhtään mitään, tällainen aivan älytön huuli. Kuten näkyy, niin täällä on aikamoinen lehtiä ja ruohon lepatus. Siellä on se Alolan eventti on vielä tänään Pokemonissa voimassa, kun on tämän seasonin finaali sitten. Final day pelata sitä, niin sen pystyi niin ilmeisesti ilmaiseksi saamaan sen special reservesin, mutta sitten sen pystyi myös niin ostamaan jollakin vajalla viitosella varmaan. Ja sitten se kesäkuun eventti on vissiin maksullinen. Se oli varmaan 15 euron paikkeena, että se on vähän kallis. Mutta eipä tää Pokemon Go syö rahaa niin hirveesti. Jos siihen nyt laittaa pari kymppiä vuodessa, ei vaikuta kenenkään elämään. Mutta mä jatkan matkaa ja toivon, että tässä 2 minuutin videossa kuuluu edes äänet. Se on moikka moi!